taloihin. Vien sut hyvin turvallisesti nyt perille rentoutuksen maailmaan. Mä oon peitellyt sut sinne painopeiton alle. Painopeitto on tällainen useamman kilon painava peitto, joka vähän niin kuin halaa sua. Painopeiton tarkoitus on rentouttaa ja saada sulle sellainen hyvä aika. Mä hellästi kuljetan kättä tässä sun vartalon päällä ja sun kehon reunoilla, jotta sä voit tuntea mun rauhallisen läsnäolon samalla kun siellä peiton alla. Meillä täällä rentoutusklinikalla on eri painoisia painopeittoja ja pyritään valitsemaan aina semmoinen painosta. Silloin se tuntuu semmoiselta juuri sopivan painavalta, olematta kuitenkaan millään tavalla tukalla. Sulla on nyt 12-kiloinen peitto sun vartalon päällä ja siinä on tällainen erittäin tiheää puuvilla oleva pussilakana päällä, joka tarjoaa sulle semmoisen rauhallisen ja turvallisen puhtaan tunteen. Ja sä oot täysin turvassa kaikilta elämän myrskyiltä. Sä oot valinnut meillä tän viikonlopun rentoutuspaketin ja siihen sisältyy erilaisia rentoutushoitoja. Niistä tää painopeittohoito ja tää silityshoito, mitä mä tässä samalla teen, niin nää on nää tavallaan tervetuliaishoidot. Sut lempeästi vastaan tänne klinikalle etsimään sitä omaa rauhaa ja läsnäoloa. Kuten sä muistatkin tuossa, kun kirjaudut tänne sisälle, niin meillähän ei ole täällä ollenkaan kännyköitä käytössä. Siihen, että tehdään semmoinen kokonaisvaltainen läsnä oleva hoito tässä kiireisessä maailmankaikkeudessa. Se on itse asiassa se, mitä tosi moni meistä tarvitsee, että luodaan semmoinen rauhallinen, hellä läsnäolo. Siihen perustuu myös tämä kosketus ja myös nämä hämärät valot, mitkä täällä huoneessa on. Että pyritään välttämään semmoista kirkasta keinovaloa. Osalla ihmisillä me käydään se myös täällä sitten tämän viikonlopun
aikana läpi, että mikä sun rauhan väri on. Tänään tarjolla on tämmöistä violettia, joka on mun oma rentoutumisen ja rauhan väri. Sulla ei tarvitse olla sama. Samalla kun mä tästä sua silittelen ja oot siellä painopeiton alla, niin sä voit ihan rauhassa rentoutua. Jos sä nukahdat, niin mä annan sun nukkua. Jokaisella meille saapuvalla vieraalla esimerkiksi älykellon avulla täällä sitten tuottaa menemään. Tämä ranneke, mikä sulla on nyt kädessä, niin se mittaa sun sydämen sykettä ja myös uutta. Se mittaa sun hyvinvointia ja hapettumista ja kaikkia tällaisia arvoja. Me pystytään tästä kellosta myös näkemään sulle sellainen ideaali päiväunien aika. Eli jos sä nukahdat, niin toi ranneke toi sun tämän viikonlopun kello, joka ei kyllä mittaa aikaa. Sun ranneke kertoo meille, että milloin sä oot saavuttanut semmosen täydellisen unen hetken ja milloin sut on hyvä herättää sieltä päiväunilta takaisin tänne meidän muiden pariin. Täällä pidetään tällaisia rauhallisia, lempeitä, pehmeitä arvoja. Aika korkeassa arvossa, eli herättäminkin tapahtuu esimerkiksi kahvikupillisen ja luomuleivonnaisen voimin. Siitä sitten on helppo uuteen harjoitteeseen tulla mukaan, kun on saanut rauhassa herättää. Siihen itse tutkiskelun täällä viikonlopulla.
erilaisia jooga-versioita ja pilatesta. Meillä on air joogaa, joka tapahtuu sellaisesta katosta roikkuvassa venyvässä kangassa, silkkikankaassa. Ja pystytte varmasti löytämään sieltä myös mukavan tavan rauhoittaa ja löytää tilaa urheilulle. Meillä on myös tällainen wall pilates, joka on ihan suomalainen keksintö. Ja siinä pääsee haastamaan noita syviä lihaksia. Tämän lisäksi meillä on äänimalia. Sen perustuvaa erilaista hoitoa on vähän semmoista sivellin tekniikkaan perustuvaa vartalon kasvuhoitoa ja sitten on tällaista omien rajojen löytämistä ihan tämmöisellä painallustekniikalla ja semmoisen värinään perustuva syvä impulssihoitoa. Sen lisäksi on hyvin kevyttä tällaista hierontaa. Sen lisäksi on niin kuin muutamia erilaisia holistisia hoitoja ja akupunktiota. Ja sitten on ihan värein perustuvaa rentoutushoitoa ja muistankohan mä nyt kaikki, niitä on nimittäin aika paljon erilaisia. Joka tapauksessa kaikki nämä sisältyy tähän viikonlopun hintaan, eli voidaan tehdä teille mitä toimivin paketti sitten kaikista niistä, mitkä teitä kiinnostaa. Meillä on täällä kokonaisuudessaan luomua ja meillä on Michelin palkittu kokki tuolla keittiössä luomassa mitä ihanimpia ruokaherkkuja. Ruokavalio on hyvin kasvispainotteista, mutta muutamia kala- ja lihaherkkuja sieltä löytyy, mutta ne on kaikki luomua tai riistä. Mikäli haluaa jutella muiden ihmisten kanssa, niin täältä löytyy myös erilaisia keskustelupiirejä. Eli ihan yksinäisyydessä ja hiljaisuudessa ei tarvitse olla, että meillä on erittäin mahtavia terapeutteja, jotka on läsnä ja paikalla sit sitä varten, että mikäli haluaa vaikka purkaa jotain tunteita, jota on joku hoito herättänyt. Tämä on niin kuin turvan tyyssiä. Mitä tahansa tunteita sulle tulee ja mitä tahansa fiiliksiä sulle tulee, niin täällä sä oot turvassa niiden kanssa, ne on turvallista kokea. Missään vaiheessa et jää yksin. Sen lisäksi jokainen huone on sisustuksen puolesta vähän tommonen yksilö. Sä asut tuolla meidän koivuhuoneessa ja siellä on tosiaan, kuten varmasti huomasitkin, niin teemana koivu. Elikkä se näkyy sisustuksessa just ne naulakot, jotka on semmosia puun runkoja ja se sänky, joka on hyvin yksilöllinen ja siinä on vähän sellaista niinku runkopuut kattona ja sit sieltä tulee se kaunis kangas, joka on pingotettu sinne oksistoon, joka toimii lehtien niin kuin tällaisena ajatuksena keväisistä lehdistä. Ja jos et vielä huomannut, niin valokytkimiä pystyy myös kytkemään sen perusteella, että sä voit laittaa sinne esimerkiksi kevätvalo.
sisäisen koivumetsän valoon. Tai joskus ihminen haluaa myös kokea tällaista vähän myrskyisen tunnelman. Kaikki ne on hoidettavissa sillä valaistuksella siellä huoneessa. Sen lisäksi siellä on mahdollisuus, jos tuntuu, että haluat vaikka kirjoittaa ajatuksia, niin sinne järvelle antava työpöytä mahdollistaa tämän. Se vihko, mikä siinä pöydällä on, niin se on myös yksilöllisesti suunniteltu ja vain sinulle. Eli voit viedä sen mukana se sitten vähän vaikka päiväkirjanomaisena kapistuksena sitten kotiin. Ja me kehotetaankin ihmisiä vähän kirjoittamaan ajatuksia ylös siitä, ja laitan tulemaan vähän semmoista rauhoittavaa äänimaisemaa tänne taakse. Mä tuun 10 minuutin päästä hakemaan sut sit täältä. Mennään tänne teelle. Mä esittelen sen jälkeen tarkemmin tämän meidän koko lokaation ja kaikki ne toiminnot, mitä täällä on saanut.